Aivan mahtavaa päivää kaikille. Se on Finn Arskats täällä. Ja nyt meikä on just tullut Rovaniemelle tuolla lentokoneella. Ja tää on nyt sama ilta, kun meikä tuli täältä Helsingistä. Ja nyt ollaan siis lomilta, tai Turkista päästy ihan ehin nahoin kotiin. Ja meikä osti sieltä siis, jos ootte kattonut meikä Facebookia, niin mie ilmoitin siellä sinä viikkona, kun mä olin siellä Turkissa, että meikä osti sieltä näppäimistön ja hiiren. Elikkä tämmönen hiiri. Mä ajattelin, että tää saattais olla aika siisti, koska mä tykkään näistä mäkiin hiireistä tai niistä hiiristä, niin tää on aika samanlainen, tämmönen aika littiä, niin tää on varmaan musta aika mukava käyttää, koska kyllä tää on ainakin sen parempi mitä, koska mulla on nyt tämmönen HP:n perus, joka tuli tuossa pakettikoneen mukana, se hiiri, niin kyllä tää on nyt paljon parempi mitä se, että kyllä tää kelpaa. Ja tää on joku Everese 2.4 GHz wireless optical mouse, mutta me avataan tää ihan justiinsa. Nyt me näytän vielä tän näppäimistön. Elikkä näppäimistönä on Logitech G103. Elikkä tämmönen näin. Ja tää oli siis erittäin halvalla. Meikä sai jollakin 15 eurolla. Ja siis tää on aivan vitun uskomaton näppäimistö. Että mulla oli pakko ostaa mun ensimmäinen pelinäppäimistö. Että nyt meikälläkin on pelinäppäimistö. Ja voin sanoa, että mulla on pelinäppäimistö. Ja erittäin halvalla sain. Että vaikka tää olisi vähän paska, mutta tää kelpaa todella hyvin meikille ja niin halvalla sain, että olihan tää pakko ostaa. Mutta nyt lähdetään unboxailun pariin ja me saatiin tää itse asiassa auki aika helposti. Ja täällä nyt ei oo muuta, tää on saatu aika lappia vielä. Mutta se itse näppäimistö on tässä näin. Tästä muovista meinata tätä ennen kuin me menen tonne sisälle, niin meinata sitä tuossa vielä pois. Ja sitten täällä on jotakin starting paskoja, jotakin getting started paskaa, noilla ei tee yhtään helvettiäkään. Ja sitten tää tulee vissiin kans tuohon näppäimistöön. Laitetaan se tuohon. Ja sitten täällä on vielä joku turkinkielinen Logitech tämmönen paska moniste. Tämä ei silläkään yhtään mitään. Nää menee uuniin nää roskat, noita me ei enää tarvita. Mutta sitten tää hiiri. Me katsotaan saattaa täällä leipäveitteellä auki, ettei mun tarvi. Koska siis tämmöset paketit alkaa vituttaa ihan vitusti tämmöset, jos on hirveesti tätä muovia, että tätä ei meillä saada yhtään millään pois. Tai sitten meillä on oppinut sitä keinoa vielä, miten tämän saisi aika helposti aukastua. Mutta nyt itse asiassa aika hyvin lähti auki. Ja toivottavasti mulla ei nyt käsi repeydy tässä, kun mie yritän ottaa tätä hiirtä täältä pois. Toivottavasti ei mene hiirikään rikki. Nimittäin on aika rajua tää ottaminen. Mutta siis tää on itse asiassa aika hyvä. Tämmönen näin. Aika pieni, mutta erittäin hyvä. Tää on hyvä tää scrollikin tässä ja en tiedä mikä tuo on. Joku opilukke tuossa. Jotakin turkkia varmaan. Mutta tämmönen hiiri. Aika näppärä ja pieni tämmönen. Raikas, valkoinen. Ja mitähän mä olin sanomassakaan. Mie en enää muista itse asiassa. Mutta täällä on vielä näitä johtoja ja, tai itse asiassa ei ole johtaja, vaan tommonen adapteri, joka tulee kiinni. Koska tää on langaton, niin jos on pakko olla tuo adapteri. Tai jos minä nyt vaan saisin tän auki kokonaan, koska mulla on tällä lailla nyt tää auki, että tuossa on pikku hole tuossa noin. Mutta koitetaanpa saada. No niin. Toivottavasti tuo nyt auki ihan kunnolla. Näin. Ui saatana. Mä olis tippu tuonne välikköön perkele tää adapteri. Nimittäin mulla on tuossa tuo, mä oon just täällä takaterassilla tekemässä tätä, niin tämmönen, tää oli justissa lähellä mennä tuonne rakoon, mutta onneksi ei nyt menny. Mä otan tän näppäimistön kotelon päälle näin, ettei vahingossakaan tipu. Sitten täällä on vielä patteri, katsotaan mieltä, jos no hyvin se tuli. Tämmönen patteri, tai joku Penonlie patteri. Tuommonen noin. Mutta nyt ois unboxailu tehty ja erittäin halvalla sain. Mie sain nää yhteensä, olikohan, mie en niitä liiroja muista, mutta tuo hiirikin, niin sitä mun piti sanoa, että tuo hiiri oli erittäin halpa. Se oli joku 11 liiraa. Elikkä jos nyt siitä aloitetaan, että 30 liiraa on 10 euroa, että siitä saatte laskea, että jos nyt mun paskalla matikalla en ihan väärin sano, niin alle vitosella ehkä justiinsa. Koska tuo oli 11 liiraa tasan tuo hiiri. Mutta
Mulla ei tällä kertaa enempää. Toivottavasti tykkäsitte tästä unboxailusta. Ja tää saattaa olla aika sekaisin, koska me on nukkunut 4 tunnin yöunet viime yönä. Ja me tulin siis 3 yöllä tänne Helsingin hotelliin. Ja sitten siellä sain vasta 4 uneen. Ja sitten piti herätä 8:30 tuonne, itse asiassa 8:00 tuonne aamupalalle, että ehti käydä aamupalalla. Ja täällä on ihan vitusti sääskiä. Mutta ehinä päästiin kotia ja käykää tosiaan tykkäilemässä meidän Facebook-sivusta. Minä joka päivä päivitellyt siellä Turkissa näitä päivityksiä sinne, niin siellä on todella paljon näitä päivityksiä, että jos ihmeessä haluatte käydä katsoa niitä päivityksiä, mitä kaikkea, siellä on kuvia ja vaikka mitä sieltä rannoilta. Ja tietenkin Instagramissa löytyy taas kans kuvia ja tähän niin, että tuossa on meidän Facebook ja tuossa on meidän Instagram, että käykää follaamassa. Siinä näkyy nyt ne nikit tai ne nimet, mitkä mulla on siellä. Elikkä Finn Arskats on kummassakin. Paitsi Facebookissa on Finn Arskats Official. Mutta ei tästä sen enempää. Meikä tekee tähän perään toisen unboxailun, mutta te näette sen varmaan aika myöhään. En tiedä milloin uppaan. Mutta mulla ei tällä kertaa enempää. Finn Arskats kiittää kuittaa. Se on moro!